Hyvää huomenta vaan tänne Lohjalle. Tosiaan keikkamatkailija on käynyt vähän ympäri Suomea kulkeutumassa. Mä tuossa katsoin, että 5000 kilometriä on tullut lisää matkaa vajassa parissa viikossa auton mittariin. On käyty Lapin turneella ja on käyty Savon turneella ja tultu sieltä alaspäin ja käyty milloin missäkin hurailemassa. Eilen illalla tulin Kainuusta takas tänne Etelä-Suomen suuntaan ja kiertue jatkuu. Tarkoituksena käydä lävitse tätä Suomen jokaista kolkkaa katselemassa vähän paikkoja ja kuulostelemassa ihmisille, että miltä se maailma näyttää ja löytyykö sitä intoa äänestää EU-vaaleissa. Tosiaan kohta 20-vuotinen taival on tätä savottaa takana, joten ei ihan tyttösen kokemuksella enää mennä. Ja naamassakin alkaa vähän kilometrit näkyä, ainakin tänä aamuna kun kattelin tuossa, että